Hyvät kuulijat, esitämme seuraavaksi kupletin nimeltä Autonkorjaaja Eno Taivahan portilla. Nyt, kakko, ja! Hetki nyt lausui Eno puolin vuotellaan. Mihinkäs meinaat suunnata tulla serkku ihmeissään? Maistissa oli hän totta kai, ei hän hyvästä ja kestä selvinpäin. Viikon päästä me siunattiin ja Enoa muistettiin. Taitaa taivahan portilla, ja Pietari vieruita useinkin. Pääsee ajan portilla ja saa sen kuntoon viimeinkin. Taivahan portilla, Pyhä Pietari vieruita useinkin. Pääsee ajamaan portilla ja saa sen kuntoon viimeinkin. Vaikka pyhästi lupasi. No helvettiinkö se pappi joutui Markku veisteliin. Ja kuka meidän autot korjaa, Sylvi huolehtii. Ois pitänyt öljyt vaihtaa meidän Tatsuniin. Taitaa taivahan portilla, Pyhä Pietari vielä useinkin. Pääsee ajeleen portilla ja saa sen kuntoon viimeinkin. Taitaa taivaan portilla, Pyhä Pietari vieruita useinkin. Pääsee ajeleen portilla ja saa sen kuntoon viimeinkin. Korjas Eno kaiken tuosta vaan, ja vastusta ollut hänelle edes Daihatsustakaan. Kaikki me häntä kaivataan, kun seisoo autot tallissa. Liiku pyhänä hengellä, edes Mersukaan. Taitaa taivaan portilla, Pyhä Pietari vieruita useinkin. Pääsee ajeleen portilla ja saa sen kuntoon viimeinkin. Taitaa taivaan portilla, Pyhä Pietari vieruita useinkin. Pääsee ajeleen portilla ja saa sen kuntoon viimeinkin. Kiitos.